Boom, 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 boom. Oh, motorra. The last airbender. Hyvä, se ei twistaa, koska mä oon rakentanut vittu 2 Tetristä. Epästabiili. No, ei mun rupee tekemään Tetriksi. Bump up, sekin on ihan ok. Ok, se ei ollut ihan ok sittenkään. Vittu se nyt laittaa, että hyökkää paljon. Jep. Jotta mä oon kuolemaisilla jo. Kitori. Mulla on täällä vitusti pitkälle paikkoja. Ok, mä en tee enää mitään. Aataaks alusta? Ok, vittu saatana. No kattokaa. Oi vittu. Jos te one-shotta tätä yhdestä, niin sit me ei oltu tausta. Vähän heikolta näyttää. Sätti 8 riviä. Voi vittu, sorry, tai mun moka. Sorry, I'm sat mitään SS. Sata vittu, tuplä S. Triple S.